Moikka kaikille ja tervetuloa seuraamaan tätä pelipäivän vlogia. Tänään siis pelaa Gilla ja FC Pohuriin ja se on Gillan viimeinen peli, joten tervetuloa seuraamaan tätä pelipäivää. On herännyt siis äsken ja nyt rupeen pukeuttaa, tekee aamuhommia, pukee ja syömään ja sitten mä lähden tänään vielä omiin jääkiekkotreeneihin ja sitten illalla Gillan. Tervetuloa mukaan. No niin, nyt ollaan saatu ulkovaatteet päälle ja niin kuin varmaan vaatteista näkee, niin ollaan menossa siis jääkiekkotreeneihin, joten lähdetään sinne seuraavaksi. No niin, nyt on jäät loppunut ja nyt ollaan sitten saatu Gillan vaatteet päälle ja sitten lähdetään hetkeksi aikaa tuonne kirjastoon vähän pelailemaan ja hengailemaan ja sitten kohti Gilla-peliä illalla. No niin, nyt on avustajan kanssa oltu ja nyt kohta mä menen näkemään mun kaveri ja sitten sen jälkeen otetaan nokka kohti Vantaata ja Myyrmäkeä. No niin, illan pelipaikat saavuttu ja kohta mennään. Come on! Aloittaa alkukin.